innostunut. No reilu. Hei. Kokeillaan Hanna. Mä näytän tietenkin reiluuden nimiksi, mä näytän nämä kortit kaikki yleisölle, että saa auttaa Hannaa. Näistä korteista Hanna, älä sä mene vielä katsomaan. Hanna valkkaa ensin yhden ennustuskortin. Ja sen jälkeen Hanna valkkaa yhden kortin. Esimerkiksi tää on mun ennustuskortti. Painakaa tää kortti mieleen. Muistakaa, Hanna ei saa auttaa. Tää on se kortti, mitä Hanna lähtee tavoittelemaan tuosta toisesta pakasta. Ja laitetaan se vielä tonne noin, että te voitte sitä vahtia. Sekin otetaan sinitaustaiset kortit. Ja näistä, Hanna, sä saat vapaasti valita, minkä kortin sä haluat. Ensin mä tietenkin reiluuden nimissä näytän nää myös yleisölle. Elikkä Hanna, näistä korteista ihan mikä tahansa kortti. Ihan mikä tahansa kortti, ei ole mitään väliä. Ja jos on sama kortti, tulee pusuposkelle, jos on väärä kortti, piirakka naamaa. Kokeillaan, mä siirrän yksi kerrallaan näitä kortteja tänne alle, sä voit sanoa stop missä kohtaa haluat. Esimerkiksi tämän kortin kohdalla Hanna olisi voinut pysäyttää ihan missä kohtaa haluat. No mulla on minuutti 2, ei oo hätää. Jaha vielä vaan. Tässä, oliko se niinku tää kortti vai toi kortti? Toi kortti. Eli sä et halua tätä korttia. Ei, seuraa vasta. Hyvä. Hanna, pidä itseäsi vastaisen piilossa niin, että muut ei näe. Niin kerrotaan nämä pelisäännöt. Eli Hanna, sama kortti pusuposkelle, väärä kortti pyydöttö naamaan. Jos on sama kortti, niin oikein sellainen kunnon märkä pusu, sit sä tai jos on se eri kortti maistellaan piirakaa. Näytä Hanna kaikille, minkä kortin sä oot valinnut. Ihan rehkeästi, näytä kaikille sinne, minkä kortin sä oot valinnut. Hertta kasi. Mä voisin ensin ottaa Hanna sut sen piirakan pois. Ai ei. Okei. Älkää nyt vielä innostuko tää perhana, hertta kasi. Hertta kasi. No kai se on tilattava se mitä ottaa. Hertta kasi. Sama kortti pusuposkelle, väärä kortti piirakka naamaa. Näytä vaan. No. Missä se pusu on? No niin, jos pienen pusun saa, niin se on noin, hyvä. Tää on hienoa, että tullut. Nimittäin voin kertoa, että pikkujouluaika on ollut muutama sellainen vähän hauskempi avustaja, jotka on ollut tossa kohtaa. Sama kortti, saat silti piirakan. Tässä kohtaa keikkaa Orpo seistä ja kuoria kermaa. Hei, mulla on sulle tietenkin myös palkinto. Ihan erikseen hommattu sponsorituotepussi. Ota sieltä yksi ihan mikä tulee ekana käteen ja saat sen sitten palkinnoksi. Ihan ei työnnä käsi sinne vaan. Luota muhun. Noniin. Ihan mikä tahansa tulee ekana vastaan, niin saat sen ilmapallon. Oiko kiva, täällä on näitä lisää. Hei Hanna, ootko aikaisemmin esiintynyt yleisölle? Nyt pääset esiintymään. Tää puolisko on sun yleisö. Ja hymyilet silleen, tää on mun yleisö. Ja teet perässä, venytät sit palloa, sekin puhallat sen. Ja taivutat näin Hanna, niin saat raikuvat aplodit. Puhalla, älä ime. Okei, Hanna, se voi olla. Tehdään niin, että anna mulle se, tiedät se valmiiksi puhallettu pallo. Ja päästiin siihen, että sä taivutat sitä näin. Mitä sille kävi? Okei, ota toi pallo. Siet sitä palloa. Ja taivutat näin, niin saat Hanna ne raikuvat aplodit. Lähtikö se sillä niinku joo se meni, ei tarvi. Laitetaan siihen solmu päähän, niin se ei lähde sille laitetaan tosta, täällä on varmaan vielä palloja. Hanna, onko sun, laita sormen näin. Joo, hyvä. Saat siihen väliin ton ilmapallon. Täällä on vielä yksi ilmapallo jäljellä. Käytetään sekin tähän. Tiedätkö muuten, Hanna, minkä takia lapsille sidotaan napanuoran päähän solmu heti kun ne syntyy? Et tiedä. Samasta syystä, ettei